Klingspor, yritys, jolla on historia. Alussa oli liima- ja hiomapaperi. 100 vuoden aikana niistä kehittyi laaja valikoima korkealaatuisia hiomatuotteita. Yhtiö on osoittanut yli 100-vuotisen historiansa aikana yhä uudelleen kekseliäisyyttä, suorituskykyä ja halua kehittyä. Ponnistelut ovat tuottaneet tulosta. Klingspor kehitti ensimmäisenä veden kestävän hiomapaperin ja keksi koko maailmassa käytössä olevat suurnopeuksiset katkaisu- ja hiomalaikat. Klingspor määrittelee yhä edelleen hiomatekniikan standardin. Tuotantolaitoksissamme valmistetaan nykyisin yli 50 000 eri tuotetta asiakkaidemme mitä erilaisimpiin hiomasovelluksiin. Ennen kuin valmiit tuotteet lähtevät tehtaalta, vaaditaan suunnittelijoiden työpanosta. He kehittelevät jatkuvasti uusia tuotteita ja parantavat entisiä, jotta pystymme tarjoamaan entistäkin korkealaatuisempia ja taloudellisempia ratkaisuja. Tuotekehitysosastomme luo jatkuvasti uusia tuotteita ja jatkaa entisten kehittelytyötä. Yhdessä asiakkaidemme kanssa suunnittelemme täydellisen ratkaisun kaikkiin hiomatöihin. Kehittelyvaiheessa olevien tuotteiden laatua ja entisten tuotteiden suorituskykyä testataan jatkuvasti testitiloissamme. Tällä tavalla varmistamme sen, että asiakkaamme saavat laadukkaita ja loppuun asti kehitettyjä tuotteita. Klingspor varmistaa tulevaisuutensa yhdistämällä oppilaitoksissa annettavan koulutuksen työpaikalla oppimiseen. Siten voimme olla varmoja siitä, että olemassa oleva tieto siirtyy eteenpäin ja nykyaikainen valmistusteknologia kehittyy jatkuvasti. Koulutuskeskuksessamme annamme sekä omille työntekijöillemme että asiakkaillemme uutuustuotteisiin ja sovellustekniikkaan liittyvää koulutusta. Tiedotamme myös muista tärkeistä aiheista, kuten turvallisuudesta, työsuojelusta ja tuotevastuusta. Tämä laaja koulutustyö on yksi työmme peruspilareita maailmanlaajuisesti. Työntekijöidemme lisäksi Klingspor kehittyy jatkuvasti myös yhtiönä. Pienestä paikallisesta yrityksestä on kasvanut koko maailmassa toimiva yhtiö.
Laatu, luotettavuus ja täydellinen asiakaspalvelu ovat Klingspor-tuotteiden jatkuvan menestyksen tae. Olemme sijoittaneet tuotanto- ja myyntipaikkoja ympäri maailmaa, minkä ansiosta pystymme nopeasti ja joustavasti vastaamaan paikallisten markkinoiden tarpeisiin. Klingspor valmistaa kaikkiin hiomamenetelmiin sopivia tuotteita. Tämän takaa laaja tuotevalikoima, johon kuuluu yli 120 erilaista alustalle kiinnitettyä hiomatuotetta, joissa on jopa 15 eri karkeusastetta. Klingspor Kronenflex-tuoteryhmä sisältää katkaisu- ja hiomalaikkoja kaikille yleisille konetyypeille. Klingspor-lamelilaikoissa käytetään materiaaleja, jotka on kehitetty erityisesti tätä tuoteryhmää varten. Klingspor-liuskalaikkojen hiomapinnan materiaali, selkä ja käytettävät hartsit on suunniteltu tarkkaan kunkin käyttötilanteen vaatimusten mukaan. Tämän tuoteryhmän laajaan valikoimaan kuuluvia elastisia Airflex-hiomatuotteita käytetään pintojen hienotyöstöön. Työmme perustana on neuvonta. Tämän vuoksi työllistämme eri puolilla maailmaa yli 300 ammattitaitoista myyntiedustajaa, teknikkoa ja insinööriä, jotka tulevat mielellään paikan päälle auttamaan. Messut ovat tärkeitä tapahtumia, joilla asiakkaamme saavat meiltä tarkkoja tietoja tuotteistamme ja niiden käyttömahdollisuuksista. Otamme vastaan kilpailijoidemme haasteen ja todistamme asiakkaillemme yhä uudelleen, että hiomatuotteemme täyttävät kaikkien käyttöalueiden ja materiaalien asettamat vaatimukset. Olemme yhdistäneet nykyaikaisimpaan teknologiaan pitkällä aikavälillä kehittyneet vahvuutemme, joita ovat innovaatiokyky, laatu ja asiakaspalvelu. Siksi hiomatekniikassa on yksi nimi ylitse muiden: Klingspor. Klingspor, the spirit of quality.